ollaan pohdittu, että me halutaan auktorisoida meidän tilitoimisto. Ja itse asiassa ei me olla pohdittu sitä, vaan se ollaan päätetty jo siinä vaiheessa, kun me ollaan toimistoa lähdetty perustamaan, että me tullaan auktorisoimaan muutaman vuoden sisään meidän toimisto. Ja totta kai toivottavasti saadaan auktorisoitua. Ja se ehkä, että miksi me ollaan haluttu lähteä sitä auktorisointia hakemaan, niin on yksinkertaisesti ollut oikeastaan niin kahdesta näkökulmasta niin se päätös tehty. Ja toinen on puhtaasti liiketoiminnallinen. Ja meillä on ollut alusta asti semmoinen visio, että me halutaan tehdä kannattavaa ja kestävää bisnestä. Ja tässä on ehkä vähän oma lehmä ojassa nyt, koska auktorisointi tarjoaa ihan järkyttävän hyvän työkalun. Se bisnes käydään ihan pohjamutia myöten läpi ja kun perusta on kunnossa, niin mä näen ylipäätään, että oli asia, niin kun se perusta on kunnossa, niin sen jälkeen kaikki on helpompaa. Kannattavamman bisneksen tekeminen on helpompaa. Ja toinen on sitten brändillinen. Se on meille arvokysymys. Me halutaan osoittaa meidän sidosryhmille, asiakkaille yksinkertaisesti se, että me tehdään luotettavaa tilitoimistotoimintaa. Halutaan osoittaa se ja todentaa se. Ja se on meille tosi tärkeä asia. Ehkä jopa kunnia-asia. Ja sitten viimeisenä ehkä, niin mun mielestä on ylipäätään tärkeää se, että meidän alaa valvotaan. Ja me halutaan olla valvonnan piirissä. Me halutaan tasaisesti näyttää se, että millä tasolla meidän toimisto sit oikeastaan todellisesti operoi. Koska mä oon ollut ihan super kiinnostunut auktorisoinnista ja ylipäätään koko siitä prosessista, että miten se menee, niin mä oon ottanut siitä aika paljon selvää. Ja ensimmäinen asia, mistä mä olin tosi yllättynyt, kun mä lähdin selvittämään näitä juttuja, niin meillä on Suomessa 6200 tilitoimistoa, joista vaan 550 on auktorisoituja. Ja mun mielestä se on itse asiassa ihan järkyttävän vähän. Ja mä oon aika semmoinen pohtija, niin mä lähdin miettimään sitä, että mistä se johtuu. Minkä takia on niin vähän toimistoja, jotka haluaa auktorisoida itsensä, koska mä en näe syytä, miksi ei. Niin toisaalta mä ymmärrän, miksi ei, koska se vaatii aika paljon. Se on todellakin vaativa tarkastus, se auktorisointi. Ja siinä tullaan tonkimaan ja käymään läpi tosi perusteellisesti se koko tilitoimiston perusta ja business. Ja kun mä sitten tutkin vielä sitä, että mihin kaikkeen siellä kiinnitetään huomiota, niin sitten toisaalta mä tulin taas siihen tulokseen, että oli auktorisoitu tai ei, niin ne asiat pitäisi olla kunnossa. Ja siellä oli esimerkiksi rahanpesulain vaatimuksiin asia, joka pitää todellakin olla kunnossa, tietoturva, tietosuoja. Ja sitten se, että käydään läpi sitä, että toimiiko se toimisto niin kuin yleisen hyvän tilitoimistotavan mukaan. Ja mun mielestä tämä on tosi tärkeää, koska meidän kenttä on vähän semmoinen villilänsi, niin mä itse toivoisin, että me voitaisiin niin kuin stabiloida tätä kenttää ja meidän niin kuin toimintatapoja tällä alalla, jotta me voidaan palvella koko yrityskenttää paremmin. Niin mä tulin ehkä itse siihen tulokseen, että jos mä saisin valita, niin mun mielestä auktorisoinnin pitäisi olla se bisneksen perusta. Ehkä jopa alalle tulo vaatisi sen, että tilitoimisto pitää auktorisoida. Tiedän, että se ei ole ihan helppo juttu, mutta lähtökohtaisesti me toimistot voitaisiin alkaa luomaan sitä tasoa, että meillä on semmoinen standardi hyvä laatutaso tekemisessä. Ei vitsi, hei, hain just auktorisointia tai laitoin hakemuksen eteenpäin. Mä oon vähän lykännyt tätä, kun mä jotenkin ajattelin, että tää on aika työläs, mutta tää oli ihan supersimppeli, aivan sairaan simppeli. Verkossa tehdään sinne yrityksen tiedot, viimeisin tilinpäätös, tiedot KLT- tai PHT-pätevyyksistä ja sen jälkeen niin kuvasin aika selkeästi sitä, että mitä se meidän yritys tekee, mikä on meidän pääkohderyhmä, mihin me halutaan keskittyä ja send, niin that's it. Mutta
nyt mä jään odottaa sähköpostia sieltä. Mä tiedän, että sen ensimmäisen sähköpostin yhteydessä tulee se auktorisointityökalu, ja sitä mä odotan siis super paljon, koska mä tiedän, että siellä on tosi monta kohtaa, mitä meidän täytyy oikeasti käydä meidän johdon kanssa läpi, paneutua niihin, katsoa, että onhan ne kaikki asiat kunnossa, niin se ottaa meiltä aikaa. Mutta nyt mä lähden kertoa meidän Niinalle, mun yhtiökumppanille, että hakemus on laitettu. Hän ei tiedä siis, että mä tein sen tänään. Ja sitten me lähdetään sopimaan tarkastuspäivää vielä Taloushallintoliiton kanssa. Mutta tuu mukaan, mennään kertoa Niinalle. Se on tuolla. Hei, tiedätkö mitä mä tein? No? Mä laitoin sen hakemuksen vihdoin ja viimein. Mä hain auktorisointia. Ei vitsi. Kyllä. Siistiä. Tästä lähtee meidän auktorisointiprosessi. Mä oon ihan superfiiliksissä siitä, että meidän matka auktorisoiduksi tilitoimistoksi on nyt startannut. Ja mä toivon, että sä pysyt matkassa mukana. Sun kannattaa ehdottomasti ottaa meidän kanavat, eli mun ja Taloushallintoliiton kanavat seurantaan. Sä pääset näkemään koko matkan. Tuleeko meistä koskaan auktorisoitu tilitoimisto? Toivotaan, että tulee. Ja jos sulla herää mielenkiinto tätä hakemista, prosessia kohtaa ylipäätään, niin Taloushallintoliiton sivuilta mä löysin ainakin itse tosi hyvin lisäinfoa. Nyt mä lähden hakemaan mun tytön, me lähdetään treeneihin ja teidän kanssa nähdään seuraavassa videossa. Moikka!